Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä ratsastan meidän uudella hevosella Pyryllä. Ja tää on aika iso. Mä alan nyt ottaa alkukäyntejä. Ja mä menen ilman satulaa. Wow. Mä en oo ikinä ratsastanut tuli näin isolla hevosella. Oh, brrr. Ei vielä ravia käynnissä. Me siis ehkä mennään tänään esteitä, mutta no niin. Mä alan nyt menee ravia. Käännös. Käännös. Wow. Ehkä voidaan ottaa jo laukkaan. Tää on ainakin tosi reipas. Mä ajattelin, että me voitais ehkä mennä vähän esteitä Pyryn kanssa. Miten mä pääsen täältä nyt pois? No ihan se onnistui. Hei, Pyry, älä sit karkaa. Ehkä mä voin jättää sut siihen. Kyllä se varmaan aika lailla paikoillaan pysyt. Tai no, siis, että mikä karkaa varmaan. Pyry on siis aika vanha hevonen. Ja sillä ei ole ikinä kisattu. Ja vissiin se ei ole hyppinyt edes esteitä. Mutta nyt eka kerta. Okei, mä päätin, että me hypätään vaan yksi este ekana. Ja tästä mä pääsen vähän edes. Noin. Mennään. Alkaa. Oi vitsi, apua. Tämä pukki on aika iso. Yhtäkkiä tuntuu aika isolta. No eikö vaan uudelleen? Okei, tossa mä olisin melkein jo lentänyt. Okei, mä koitan. Ilman, että se kamera on tossa. Ehkä se ei häirinyt niin paljon, jos on siinä. No uudelleen vaan. Hyvä! Mä kokeilen mennä ravissa esteen. No, se on ollut ihan sama. No siis jos me halutaan kisoja voittaa, niin sit se ei ole ihan sama. Ja seuraavaksi kun tulee kisat, mä varmaan kisaan Pyryllä. Mennään. Ravi. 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 Ravi, ei laukkaa. Toi äskeinen kerta meni jo paljon paremmin. Hienosti. Hienosti. Laukka. Me kokeillaan vähän korkeampaa. Näin.
Hyvä. Hop, hop. Nyt ravissa.